ollaan Hyvinkäällä seuraamassa SM Motocrossia, erittäin mielenkiintoinen osakilpailu. Ja tässä on seurassa Sami Hyypiä, jolla on oma motocross-talli. Mitäs Sami, mikä sut on saanut lähteä tällaiseen touhuun mukaan? No, moottoriurheilu on kiinnostanut pienestä pitäen ja jossain vaiheessa tos iski kipinä tähän motocrossiin, että aloin vähän itsekin ajelee sitten siitä se oikeastaan lähti se isompi kiinnostus ja sitten junioreiden auttaminen on aina ollut sellaista tärkeää, että sit on ollut kiva tehdä ja ajattelin, että lähden tähän crossin puolelle sitten auttaa joitain junioreita, kun tiedän, että kulut on aika isot tässä crossin puolella, niin jos pystyy jotenkin auttaa sitten vanhempia junioreita harrastaa tätä lajia paremmin ja paremmin, niin siitä se oikeastaan lähti. Ja sitten taas olla toi Pyrhäsen Antti, joka sanoi mulle, että se on toinenkin henkilö jolla olisi vähän samanlaiset ajatukset, on Mahlamäen Jani ja Antti sitten meidät pisti yhteen ja nyt ollaan sitten 4. vuotta tiimin kanssa ajelee näitä Suomen Cupia kautta Suomen mestaruus. Mites nyt kun näyttää, että tuossa on Suomen Cupin kärjessä Niemisen Mauno, tai aika lähellä kärkeä siinä, niin ja kuitenkin jollain tavalla tiiminkin tavoitteena on lähestyä noita kansainvälisiä kisoja, niin miten sä näet, että Mauno pystyy tästä hyppää eteenpäin? No joo, Mauno on kehittynyt tänäkin vuonna paljon ja ottanut ihan kärkeä tuossa sarjassa kiinni, niin siinä kehityksen jatkumiseksi niin meidän pitää miettiä hyvä suunnitelma sitten ensi kaudeksi ja jos se sitä vaatii, että vähän enemmän panostetaan sitten siihen, niin kyllä me olen ainakin valmis siihen lähtemään, että se on tärkeää, että on hyvä suunnitelma, että on valmiiksi se, että ollaan haastavassa ympäristössä ja että se kehitys jatkuu, että kovaa treeniä tuossa talvella ja katsotaan, että jos talveksi mä nyt olen tässä pyörinyt noissa MMissä ja muissa ja oppinut tuntee ihmisiä, niin jos löytyisi talveksi jotain mielenkiintoista ehkä treenimahdollisuutta tuolla ulkomailla tai muuta, niin pitää yrittää noiden kontaktien kautta jotain löytää. Joo, sehän on tosiaan hienoa, kun on nyt tällä hetkellä Iceman Racing ja Pyrhäsen Antti siellä touhuu kovasti ja sitä kautta löytyy myös niinku tämmöinen suomalainen väylä lajin puolestakin tonne maailmalle, niin miten sä koet niinku oikeastaan tässä niinku moottoriurheilun puolesta, että semmoinen auttaa kavereita eteenpäin, että sieltäkin löytyy jo niinku tiimitoimintaa, mikä sitten on ihan maailman huipulla, jos niinku huippu-urheilijana ajattelee tätä asiaa? No kyllähän se tietysti auttaa. Varmaan tulee intoa lisää, että joku voi pistää tavoitteeksi, että Kimin tiimissä joskus ajaa ja se on ihan hienoa että on hyvä, on niinku tavoitteet korkealle ja muuta ja tietenkin jos katsoo näitä junnuja, niin siihen on vielä paljon matkaa ja monta hikipisaraa pitää vuodattaa siihen, että siellä joskus ajetaan, mutta kaikkensa kun tekee ja yrittää tulla parhaaksi kuskiksi, mitä itse pystyy olemaan, että tekee töitä sen eteen, että kehittyy koko ajan ja tekee sen eteen töitä, että se raja tulee jossain vastaan ja silloin voi olla tyytyväinen siihen tasoon, minkä on saavuttanut, että yksinkertaisesti ei pysty enempää itse tai paremmaksi ei pysty enää tulemaan, niin se on ihan hyvä lähtökohta niin kuin ehkä jokaiselle, että mitä tahansa teet, että jos olet niin hyvä kuin pystyt olemaan, niin silloin pitää olla siihen tyytyväinen, mitä olet saavuttanut.